väliin. Moi, mä oon Kitu. Moi, mä oon Mustikka. Mä oon 3 lapsen äiti, raskausjooga-ohjaaja ja oman elämäni taiteilija, asun Barcelonassa. Mä taas oon kulttuurin ja sukupuolen tutkimuksen tohtori, mutta myöskin viihteellä viihtyvä kyläluuta. Mä asun Helsingissä. Tervetuloa kuuntelemaan Naisil niin väliin podcastia. Tervetuloa jälleen kerran Naisil niin väliin pariin. Tänään Tervetuloa. Tässä jaksossa puhutaan seksuaalivalistuksesta. Joo, minkälaisia muistoja sulla on ala-asteen, yläasteen, ne oli ne nimet silloin, kun me oltiin pieniä? Aivan. Niin seksuaalivalistuksesta. Seksuaalivalistuksesta. Ensimmäiset muistot oli siitä, mä muistan, että meillä on ollut tunteja, jossa on tytöt ja pojat yhdessä, ja sitten on ollut tunteja, missä me ollaan oltu erikseen. Ja semmoinen muistikuva tuli, kun me puhutaan yhdessä jaksossa suostumuksesta, niin ehkä aikaisimpia muistoja suostumuksesta oli, että kun sit me nähtiin, mä sanoisin, että me ollaan oltu 12-13-vuotiaita, niin sitten näiden eristettyjen tuntien jälkeen, niin kun ollaan nähty taas pojat, niin kun me ollaan oltu sillä että mistä te puhuitte, ja ne on ollut sillä että mitä teille kerrottiin, että ollaan vaihdettu kuulumisia siinä sitten näiden eristystuntien jälkeen, niin että ne sanoi sitä, että niille sanottiin, että pitää olla niin kuin kiva sille partnerille, että pitää kysyä siltä niin kuin lupaa. Että onkohan siellä ollut jotain varhaista suostumusvalistusta. Wow, siis toihan on esimerkillistä niin kuin noille ajoille. Joo. Mä en muista mitään tuommoista, että olisi ollut niin kuin, mitään puhetta suostumuksesta. Et muistan vaan sitä, että ollaan käyty läpi sitä fysiologiaa ja anatomiaa ja niitä ehkäisykeinoja jonnin verran, mutta ihan tosi minimaalistahan se on ollut niin kuin se semmoinen varsinainen, että nyt on tämä seksuaalivalistustunti, että se on ollut niin kuin minimaalista, mutta useinhan se onkin semmoinen vähän niin kuin kikattelun aihe. Niinhän se on. Ja meilläkin, mä muistan, että sillä yhteistunnilla, jossa esimerkiksi ensimmäistä kertaa sitten annettiin kuukautissuojia sillain, niin kuin, että ihmiset niin kuin käteen ja sitten pass them on, niin voi sitä kikatuksen määrää, niin kuin, että siinä kikateltiin ihan vitusti. Mutta sitten kun oli nämä erikseen tunnit, missä oli jumppaope ja terkkari, niin ei siellä mun mielestä hirveästi kikateltu. Mikä mulla on siitä jäänyt muistiin tästä yhdestä nimenomaisesta tunnista, ja tämä on ollut tosiaan, leikitään, että me ollaan oltu 12. Mä muistan, että mun on ollut pakko olla 12 tai 13, koska mulla oli alkanut menkat. Ja jotenkin se oli siinä niin kuin keskeisessä asemassa. Niin kun kerrottiin asioita niin kuin, että sitten yhdynnässä, niin sitten kun se tuntuu oikein hyvältä, niin sitten saattaa laueta. Tai että voisi ottaa, niin kuin, että otetaan käsipeili ja katsotaan itseä alhaalta päin ja sitten kokeillaan niin kuin sormilla, että mitä siellä on ja miltä se tuntuu. Missään vaiheessa kukaan ei sanonut, että jos haluat, jos tämä on sinulle miellyttävä tai kiinnostava asia, niin tällä tavalla voit toimia, että peilillähän esimerkiksi näkee, että mitä siellä on, jos sua kiinnostaa. Niin. Mutta sitten tuli jotenkin hirveän vaivaantunut olo ja hirveät paineet, että nyt pitää ruveta räpeltämään menehän ja katselemaan itseään sisältäpäin, koska meille sanottiin noin. Ja nyt pitää tehdä näin. Aivan, ja mun mielestä tämä niinku siinä isommassa kontekstissa 2000-luvun alussa, eihän kouluissa silloin kysytty ihmisiltä niinku mitään, tai ei meille mistään muustakaan asiasta, niin kukaan aikuinen ollut mitenkään kiinnostunut, että mitä me ajatellaan, mitä me halutaan, tai mistään tollasesta. Kaikki asiat saneltiin, ja me sitten toteltiin. Niin tämä meni siihen valitettavasti niinku siihen samaan kategoriaan, että sai hirveän niin kuin instruktiivisen seksuaaliopetuksen, vaikka nähtävästi se on yrittänyt olla vähän uudenlaisempi just siinä, että ollaan yritetty niin kuin voimaannuttaa ihmisiä tekemään, mutta sitten niin kuin, et sano se, että tämän on tarkoitus voimaannuttaa sinua, koska se on sinun kehosi. It belongs to you. Joo. Mitäs teillä? Toi on jännä kyllä, joo. Mä en tosiaan niin kuin muista, että olisi ollut mitään sen kummempaa, että on ollut aika nafti se varsinainen niin kuin sessio, missä käydään läpi sitä juttua, mutta näinkin sen seksuaalikasvatuksen semmoisena asiana, mikä kulkee niin kuin koko ajan siinä mukana, että niin kuin mitä vanhemmat tekee, sanoo, miten ne käyttäytyy ja suhtautuu asioihin.
ja opettajat tietenkin ja muut kasvattajat, mutta vanhemmat nyt ehkä kuitenkin sille ensisijaisesti, että mä näen sen asian niin, että seksuaalikasvatus on koko ajan niin kuin tässä. Nimenomaan, että se on osa vaan kaikkea muutakin kasvatusta, koska samalla tavalla kuin seksuaalisuus on osa ihmisyyttä. Niin. Joo, että ihan niin kuin siitä lähtien, että miten sä suhtaudut sun lapsen kehoon, miten sä suhtaudut siihen, että hänellä on kipua, miten siihen, että hei, että toi tuntuu kivalta, että tiedätkö sä äiti paijaa päätä tai tekee jotain kylmiä väreitä selkää. Että niin, että sä oot sen arvoinen, että susta niin kuin pitääkin tuntua hyvältä. Että se on tärkeää ja arvokasta, että susta tuntuu hyvältä. Just. Ja sitten jos sua sattuu, tai erityisesti jos joku toinen ihminen satuttaa sua, niin se on ehdottoman väärin, ja siitä pitää tulla puhumaan. Ja se ei ole sun vika, vaan se on aina sen satuttajan vika. Niin kuin tämmöiset asiat, missä ei ole mitään seksuaalista, mutta mun maailmassa se on seksuaalikasvatusta, koska sä opetat niitä arvoja ja sitä omaa niin kuin kehon ja oman tuntemusten niin kuin kunnioittamista, niin ihan sieltä lähtien, kun se on vauva. Aivan, ja mä menisin vielä yhden askeleen eteenpäin, mikä on musta tosi tärkeää, että se ei ole ainoastaan se, että jos toinen ihminen satuttaa sua, mutta jos toinen ihminen kohtelee sua sillä tavalla, että sulla ei ole kivaa, sulla on tylsää, sä koet itseäsi loukatuksi tai väärinymmärrytyksi tai jotain tommosta, niin sekään ei ole ok, että se ei tarvitse mennä ihan sinne kipuun asti. Ei missään nimessä, koska kaikki. Mä muistan vaan niinku omasta lapsuudestani, minkä mä oon tajunnut vasta hirveän paljon jälkikäteen. Tosiaan just sen puute, että meiltä olisi kysytty niin kuin esimerkiksi, että mitä on nuorisokulttuuri, mikä teitä kiinnostaa, mitä te kuuntelette, mitä te katsotte ja niin poispäin. Ei kiinnostanut. Helsingin saksalaisessa koulussa herramme vuonna 90-luvun lopussa niin yhtään ketään, vaan siellä kuunneltiin Mozartia, Brahmsia ja sitten saneltiin, että miten kuuluu olla. Näin olet, niin siinä hirveän nopeasti niin tuli semmoinen, ei edes tullut semmoinen fiilis, että, niinku, että sillä ei ole mitään väliä. Sillä yksinkertaisesti millään, mitä me sanottiin, tehtiin tai mikä meitä kiinnosti, ei ollut mitään väliä. Eli informaatio tulee ylhäältä, ota se vastaan. Jos et ota, niin olet luuseri. Sitten sut heitetään koulusta tulla. Jep. Teillä on ollut tosi tommoinen autoritäärinen niinku, todella autoritäärinen koulurakenne. Joo, kyllä. Ja mä sanoisin, että se on lähtenyt siitä, että koska mä oon aloittanut kouluun 94, silloin Berliinin muurin, tai siis muurin murtumisesta ei ollut hirveän pitkä aika vielä, ja Itä-Saksasta on just vasta ruvettu pääsemään ulos, niin hirveän suuri osa meidän opettajista oli itä-saksalaisia, koska ne vihdoinkin niin pääsi ulkomaille, niin nehän lähti, ja just tommonen, että mikä sen kivempää, kun lähtee niin skandeihin. Ilman muuta. Niin, se ei oikein natsannut niin suomalaisen kulttuurin kanssa yhteen siinä vaiheessa. Mä muistan, että koulussa oli tosi niin hampaat kireä, niin jotenkin tuntui se niin suomalaisten saksalaisten välinen niin kulttuuriero. Ja just semmoisessa ilmapiirissä on tosi vaikea kasvattaa ihmisistä, lapsista semmoisia, jotka on tietoisia omista haluistaan, rajoistaan ja niin suostumuksestaan. Jep. Joo, ymmärrän, nuo lähtökohdat on niinku semmoiset, että... Missä sä kävit koulun? No itsehän kävin siis ala-asteeni Espoon parhaimmassa getossa Soukassa. Soukan koulussa, never forget. Respect. Joo, ei mitään. Niinku terkut vaan kaikille vanhoille koulukavereille. Hirveän paljon lämpimiä muistoja ja siis silleen, että mun mielestä meillä oli hyvä koulu ja hyvä luokka ja hyvä meininki ja kaikkea ja siis silleen, mutta se on Soukka. Just näin. Se on Soukka. Joo, munkin täytyy itse asiassa heittää tähän väliin disclaimer. Mä oon just hakenut töihin mun vanhaan kouluun. Oletko? Voisin lopettaa tämän dissaamisen aika sellainen niin kuin lyhyen tässä. Tämähän loppui dissaus. Joo, mutta on ihan mahtavaa, että sä oot hakenut, koska sä tiedät, mihin sä oot menossa ja sit sulla on varmaan näkemyksiä, mitä sä haluat tuoda sinne. Joo, ja on mulla hyviäkin muistoja ja tykkään määrätyistä aspekteista tuossa kurissa. Puoleen ja toiseen, ja toivoisin, että tuommoista kurinalaisuutta tuotaisi muun muassa seksuaalivalistuksessa esiin, että sinulla ei ole oikeutta, että pidä itsesi kurissa. Tämä on hemmetin hyvä pointti, että nyt kun ollaan menossa hyvään suuntaan kaikessa kasvatuksessa ja kulttuurissa in a way, siihen, että kaikille tilaa riittää. Kaikille paikkoja on ja muita latteuksia, mutta silleen, että joku vitu roti. Että
on kyse nyt mistä tahansa niin kuin ihmisryhmästä tai tarvitse olla edes mikään niin kuin spesifi ihmisryhmä, mutta se, että jos sun niin kuin moraalikäsitykset pyörii siinä, että mä voin tehdä ton jutun, koska mä haluan ja se tuntuu musta kivalta, niin ei ole ikinä ok. Joo. Ei missään tilanteessa, että jos se loukkaa toista ihmistä Joo. tai toinen ei halua sitä tai mitä ikinä, että se toinen on sillä, että ei. Että niin kuin pikkusen tonne kuitenkin Saksan suuntaan vois lipsua tää homma niin kuin takaisinpäin siinä, että musta tuntuu, että nykynuoriso on silleen välillä jotkut, että niillä on niinku vaan niitä oikeuksia ja sitten on mitään velvollisuuksia. Just toi. Ja sitten yksi, mikä mun mielestä, niinku, tämäkin kuulostaa niin supervanhanaikaiselta, mutta siis kaunis käytös, kotikäytös. Hei oikeasti. Että pidetään sitä yllä. Koska siinäkin on se, että annetaan muille ihmisille tilaa. Niin kunnioitetaan. Sekin, kunnioitetaan, kyllä. Annetaan tilaa, kuunnellaan, ollaan hiljaa. Kyllä. Niin puolin ja toisin niin toimii kaikilla tasoilla, mutta myöskin seksuaalivalistuksessa. Myös seksuaalivalistuksessa, kyllä vain. Katsotaanko lyhyesti seksuaalivalistuksen historiaa? Katsokaamme. Ja mä en valitettavasti löytänyt mitään hirveän niin kuin napakkaa, mutta tämmöisen, että oppiaineena terveystiedolla on ollut varsin moninaisia vaiheita Suomen koulujärjestelmässä. Sitä on opetettu sekä eri oppiaineiden yhteyteen integroituna että omana oppiaineena, ja tuntimäärät ovat vaihdelleet paljon. Opetuksen määrä on vaihdellut voimistelutuntien lepotauoilla annetuista ohjeistuksesta tarkkaan määrättyihin tuntimääriin vuosisuunnitelmissa. Aina opetussuunnitelman mukaista opetusta ei ole ollut lainkaan. Myös oppiaineen nimi on vaihdellut, ja tämä on musta hauska. Mm-hmm. Aikoinaan puhuttiin terveysopista eli hygieniasta, välillä raittiuskasvatuksesta, raittiusopetuksesta, terveysraittiusopista, kansalaistaidosta ja viime vuosikymmenet terveystiedosta. Siis miten toi raittius? Mä oon käsittänyt ton sanan ilmeisesti ihan väärin. Mun pitäisi lukea ton koko gradu, että mä saisin tietää sen. Mutta siis voisiko se olla, ja siis valitettavasti en tiedä, mutta voisiko se olla sitä, että raittius on ajatus siitä niin kuin oikein toimimisesta kaiken suhteen. Ja varmaan joskus niin kuin 50-luvulla, ei välttämättä niin kuin seksistä kieltäytymisestä, mutta semmoisen, niin kuin, että se on niin kuin avioliiton sisäinen asia. Että ollaan raittiita siihen asti, että astutaan avioliittoon ja sitten pysytään raittiina sillä, että niin kuin reitillä, sillä, että pidetään se hässiminen niin kuin avioliiton sisällä. Joo, siis toi kuulostaa niin jotenkin uskonnolliselta ja semmoiselta, niin kuin, että en mä tiedä, mä tykkään tosta sanasta raittius yhtään, se ei sovi mulle. Ja tähän kontekstiin myöskin hyvin epäsopiva, ottaen huomioon, että molemmilla on alkoholijuomat kädessä. Niin, pikku laageri nyt jos ottaa, niin nyt tarvii heti alkaa syyttelemään. Juu. Semmosta. Minkälaista seksuaalivalistusta sä olisit toivonut? Mikä olisi valmistanut sua paremmin tai mikä olisi ollut hyödyllisempää? Mitkä tiedon jyväset jäi puuttumaan vai kaikki? Joo. No itselläni ei varsinaisesti sillai, en koe, että olisin jäänyt varsinaisesti niin kuin paitsi mistään, koska taas mä nyt tuon esiin tämän, minkä mä sanoin toisessakin jaksossa tässä, että tuun helluntalaisesta perheestä. Joo. Eli mä koen, että mut on kasvattanut niin kuin näissä seksuaaliasioissa niin seurakunta ja mun vanhemmat. Wow, joo. Et ei niinkään, että koulun nämä seksuaalivalistussessiot oli mulle niin kuin vähän silleen vitsi, että kika. Joo. Mutta tietty nyt puhutaan tosiaan siis vain ja ainoastaan mun omasta kokemuksesta. Joo. Että mulle on sillain kauniisti ja nätisti tehty selväksi se pienestä lähtien, että seksi kuuluu avioliittoon ja mun keho on pyhä, mikä on hieno asia. Joo. Siis oikeasti, mä oon niinku oikeasti tosi kiitollinen siitä, että mä oon saanut tommosen niinku upbringing. Kuka sen teki ja tehtiinkö se jotenkin osana muuta asiaa vai onko sut otettu sivuun joskus ja kerrottu nämä asiat sulle? Ei mitään semmoista, että olisi ollut joku, niin kuin, että nyt puhutaan, vaan ne asiat on vaan aina ollut niin. Joo, just. Et ehkä jossain sivulauseessa sit on ollut just jotain kirjoja. Mä muistan, että meillä on kotona ollut kirjahyllyssä semmoisia muutamia kirjoja,
erityisesti yhden muista, mun mielestä Mutsilla on se vieläkin. Siis se on ihan mahtava kirja. Siis se, se on tämmöinen uskonnollinen kirja, mutta siinä puhutaan niinku siitä, kuinka sun keho on pyhä, Jumala on luonut sut niinku tommoseksi, että sulla on just kaikki, mitä sun kehos on, niin on tarkoituksella just semmosia kuin ne on, ja se on pyhä ja kunnioita sitä, ja älä anna kenenkään niinku satuttaa ittees. Tai jos satuttaa, niin se on väärin, ja näin poispäin. Niin toi oli se teema siinä kirjassa, ja se oli selkeästi suunnattu just nuorille, niin en mä tiedä, mikä siinä. Mun mielestä ihan tosi tervettä ja niin kuin all right. Just. Ja kirjoista tuli mieleen, mun äiti, joka on syntynyt vuonna 1949, sai noin 12- tai 13-vuotiaana kirjan omalta äidiltään nimeltä Haikara ei sinua tuonutkaan. Oi! Joo, ja siinä kerrottiin niin kuin menkoista ja vauvoista ja niin poispäin. Ja mun äiti vaan harmitteli sitä, että se oli niin kuin aivan liian myöhään, että menkat oli jo kauan aikaa sitten alkanut, ja hän oli saanut omalta isosiskoltaan niin kuin paljon värikkäämpää valistusta. ei välttämättä niin faktuaalista, mutta, mutta niinku vähän liian myöhään tuli nyt tämä haikara-juttu. Ja se on jännä, että mä en muista sitä hetkeä, kun mulle olisi selitetty, että mistä vauvat tulee, vaan mä ymmärsin, että yhdyntä on se, mikä tuottaa raskauden jo niin varhaisessa vaiheessa, että että se on ollut jotenkin niin kuin osa muuta keskustelua aina, mikä on tosi kiva. Että se ei tullut niin kuin shokkina tai mitään tollasta, mutta... Joo, nimenomaan toi justiin. Tuohon mä niinku itsekin olen koko ajan pyrkinyt tässä niinku 15 vuoden äitiyden taipaleellani, että asiat ei olisi niinku awkward ja asiat ei olisi semmoisia, että okei, nyt mennään pois tästä kaikesta normaalielämästä paikkaan seksi ja seksuaalisuus, ja nyt puhutaan näistä asioista, tämä on vähän nihkeätä, vaan just sillä lailla, että niinku, toki sen mukaisesti, että minkä ikäinen se lapsi on, että sen lapsen kielellä, ja nyt tietty tilanne on uudenlainen taas, kun on teinitalossa, mutta että just sillä, että sekin keskustelu on osa sitä tavallista arkipäiväistä keskustelua. Aivan. Joo. Sulla oli ihan selkeästi nyt joku ajatus. Oli joku ajatus. Eikö joo? Nimenomaan. Kun me puhuttiin näistä seksuaalivalistuskirjoista. Sä katsoit tämän aikaisemmin, että Suomessa oli julkaistu seksuaalivalistuskirja, mitä oli jaettu sitten yläkouluille. Ja muistaakseni mikä sen nimi oli? Se oli ruotsalaisen jätkän kirjoittama. Ja se joutui lehdistöön koska. Kato ihan rauhassa, mikä sen nimi on. Mutta parisen kuukautta sitten Suomen Boulevard-lehdistö rupesi repimään riekaleiksi vasta julkaistua seksuaalivalistuskirjaa, jota oli jaettu yläkouluille, missä esimerkiksi otettiin esiin oraaliseksi tai anaaliseksi, ja ymmärtääkseni yksi näistä, mitä on kuvailtu kehotuksiksi, mutta mä luulisin, että se on niinku kuvailma, niin oli, että jos sinua kiinnostaa analyseksi, niin voit käyttää siihen esimerkiksi porkkanaa, mutta laita sen päälle kortsu. No, tämmönen matskuhan on niin tulen arkaa, että siitä saadaan vaikka mitä hauskaa aikaan lehdistössä. Löysitkö sen nimen? Joo, sen nimi on Respektiä. Seksikirja pojille, jonka kirjoitti ruotsalainen Inti Chavez Perez. Se on pojille? Joo, seksikirja pojille. Tosi mielenkiintoista. Toi meni multa ohi, että se oli nimenomaan... Joo. Miksi pojille? No okei, en tiedä. Kun mä rupesin just miettimään sitä, että mitkä on ne asiat, mitkä on poikanimenomaisia, mutta ei mun mielestä seksuaalisuudessa niin välttämättä. No siis ne porkkanat perseeseen, kyllähän nyt tytötkin voi laittaa. Nimenomaan. Mutta mä voisin kuvitella, että koska hän on mies tai identifioituu mieheksi, niin että hän on halunnut kirjoittaa omalle demografialleen semmoisen kirjan, minkä hän olisi toivonut voivansa lukea samassa iässä. Ja nämä skenaariot, mitä mä kuvailin tuossa aikaisemmin, just tämä porkkana perseeseen, mutta kortsulla, niin herätti hilpeyttä, kauhistusta ja paheksuntaa suomalaisessa lehdistössä. Ja nimenomaan ystävämme Päivi Räsäsen. Päivi is back. Niin hän teilasi tämän heti, että hirveätä, kauheata, katastrofaalista. Ja niin teki myöskin
perussuomalaisten kautta persujen nykyään europarlamentaarikko Matias Tynkkynen. Matskuli! Valtava tikku mun silmässä, koska homojätkä on ottanut saman kantakapakan käyttöön kuin minä. Ja mä olin siellä ensin. Sankeli! Niin Matias tykkää sillain niinku lipua sinne sisään poikaystävänsä kanssa. Ne on molemmat hirveän pitkiä, eli ne niinku vie hirveästi tilaa. Sä et näe niiden yli, et pääse baarille niiden ohi. Ja sitten ne vähän niin kuin sillai, they hold court. Eli ne istuu johonkin niin kuin suureen, vapaaseen pöytään, ja odottaako sitten nämä kaikki pohjanmaalaiset pikkuhomot, persu-äänestäjät, tulee heidän luokseen, ja sitten ne jauhaa siinä englanniksi paskaa. Koska Tynkkysen partneri, vai onko aviomies, niin ei ole suomalainen, niin he puhuu englantia keskenään, mutta kummankaan niin englanti ei ole sillä tasolla, että mä niin kuin näkisin, että tämä keskustelutaso on niin kuin valtavan korkea, tai sen tasoinen, minkä haluaisin maamme europarlamentaarikon hyvä pointti, voivan kommunikoida. Jep. Ja sitten just nämä pohjanmaalaiset pikkupersuhomot, jotka flock kerääntyy siihen ympärille, niin no niiden englannin taso todellakaan on niin korkea, että siitä saisi mitään diskurssia aikaiseksi. Aivan. Että harmittaa. Baari on pilalla. Baari on pilalla, mutta onneksi on Brysselissä suurimman osan vuodesta. Niin, ja onneksi asut kuitenkin sellaisella alueella, että siellähän on pubiostoinenkin. Siellä on pubiostoinenkin, mutta tämä on lempipubini. Ja mä oon ollut siellä pitempään kuin hänet, eli tämä on periaatekysymys. Ja aivan, näin saadaan tämä juna takaisin raiteille ja puhutaan seksuaalivalistuksesta, kun on dissattu Matias Tynkkynen viimeiseen. Eli Matiakseltakin oli vastalauseita tämän seksuaalivalistuskirjan. Kyllä. Räsänen ja Tynkkynen molemmat julkaisi lehdessä jotain niin kuin hirveää kauheata kauhistus ja varmaan samat niin kuin somessa. Joo. Ja heidän kommenteistaan paistoi hyvin selkeästi läpi, että ne ei ole lukenut sitä kirjaa. Joo. Tippaakaan. Ne on lukenut Iltalehden kommentit siitä kirjasta, aivan. Mitkä ei ole tietenkään neutraalit. Iltalehti tulee kirjoittamaan siitä mahdollisimman provokatiivisesti, koska ne yrittää myydä lehtiä. Iltalehden tarkoitus ei ole valistaa yhteiskuntaa, vaan myydä lehtiä. Se on just näin. Niin mua ärsytti siinä se, että ensinnäkin se on todella epäkunnioittavaa sitä kirjoittajakohtaan, mutta se on todella mun mielestä niin kuin damaging yhteiskunnalle laajemmin, että populistit ei ota kantaa johonkin, vaan on vaan sitä vastaan. Niin kuin automaattisesti vaan. Vastaan. Ja heidän ainoa argumenttinsa siinä on, että väärin, mut ei, että mitä, millä tavalla, miksi. Niin tai tommoista. Perustele, mutta tiedä myöskin, niin kuin, että mitä sä, what is it that you're opposing tässä tapauksessa. Koska itse akateemikkona ja tietokirjoja niin kuin, kun yritän julkaista tietokirjoja, niin mä tiedän, että olet julkaisemassa. Yritä pois. Yritä sana pois. Olet julkaisemassa. Olen julkaisemassa, kunhan saadaan niin kuin asiat hoitumaan. Joo, niin, tietokirjan. Niin mä tiedän, että kuinka tarkkoja nämä publishing houses on näistä asioista. Et sä pääse niinku julkaisemaan, et sä pääse lähellekään julkaisua semmoisista asioista, jotka saattaisi olla tolla tavalla, niinku, jotka saattaisi olla loukkaavia tai sitten varsinkin niinku lapsia kohtaan niinku damaging. Joo, siis toi oli jännä, kun nämä nyt taas näitä aiheet, mitkä niinku repii meitä kahta erilleen toisistamme, ei vaan. Mutta siis silleen, että kun mun ensimmäinen reaktio oli, kun mä luin tästä, että tämmöinen kirja on nyt jaettu tuonne yläkoulujen kirjastoihin, että kun ne lapset voi mennä sinne lukemaan, niin että maistoin yrjön suussani, koska täällä on niinku tämmöisiä, että kirjassa esitellään muun muassa ohjeita suuseksin antamiseen, alastonkuvien ottamiseen, hyvä kalukuva sekä muu ronskisisältö ja sössössö.
niin diba-daba ja tätä ja tätä, ja sitten just toi, niinku, että porkkana perseeseen, ja sitten niinku, et mun ensimmäinen reaktio vaan on se, että minkä vitun takia meidän lasten koulujen kirjastossa on kirja, missä opetetaan niinku suuseksia. No nyt mulle jäi epäselväksi, että kenelle sitä suuseksia annetaan. Mun mielestä se on ihan hirveän tärkeä tässä, kun oli nyt kyse niinku siitä, että tämä oli pojille tämä kirja. Että sitten jos siellä olisikin yllättäen, niinku, että miten sä nuolet pilluohjeita, niin mä olisin ehkä vähän enemmän niin kuin sun veneessä silleen, että no okei, it makes sense, että niille on mitään hajua. Tietenkään he voi tietää. Niin. Enkö ole tosi kiva, että joku kertoo. Että sitten siellä varmaan mainitaan klitoris, ja sitten se on vähän enemmän niin kuin semmoinen sana, minkä voi sanoa ääneen, ja mistä voi puhua, ja mikä on niin kuin makea juttu, eikä vaan sillä joku outo juttu, mikä on vähän awkward. Mutta en tiedä. Ja just, että se mun reaktio oli se, että en mä halua, että mun yläkouluikäinen lapsi menee kirjastoon ja siellä opetetaan ottaa dickpikkejä. No musta se on oikeasti vähän silleen, että miksi ei niille tarvitse opettaa mitään dickpikkejä. Sitä mä en edelleenkään ymmärrä, niin kuin, että se menee multa ohi hiilseen. Mutta sä selitit mun mielestä tosi niin kuin hyvin sen, että miksi se on tärkeää, että niille niin kuin opetetaan, että kun ne joka tapauksessa haluaa tunkea perseeseensä jotain, niin miten sä teet sen niin, että sinne ei jää mitään sisälle, että sun ei tarvitse mennä sinne ensiapuun. Ja kun me käytiin tämä keskustelu ennen, kun me ruvettiin nauhoittamaan, niin jos mä kelaan taaksepäin sen verran, niin mun pointti oli se, että kun valitettavasti nämä muksut tulee törmäämään näihin asioihin joka tapauksessa, ja ne valitettavasti törmää niihin niin kuin mahdollisimman hankalaa kautta. Ja mikä on damaging suomeksi? Vahingoittava, tuhoisa ja yhteiskunnallisesti niin kuin typerää kautta, eli pornon kautta. Kyllä. Pornoa ei ole tehty sitä varten, että se esittäisi kuinka tyydyttää partneria, eikä kyse partnerin tyydyttämisestä, vaan niin kuin kuinka nauttia kehostasi, toisen kehosta ja seksuaalisuudesta. Niin tämä kirja, mä luulen, että se joutuu olemaan tolla tavalla niin kuin eksplisiittinen sen takia, että porno on sitä jo. Niin tämä niin kuin korjaa niitä jälkiä, ja se yrittää tehdä sen mahdollisimman rehellisesti, mahdollisimman laajasti myöskin. Että koska nämä muksut tulee hakemaan tämän tiedon joka tapauksessa, niin nyt se annetaan niille semmoisessa muodossa, mikä on julkaistu, editoitu, ehkä vertaisarvioitu, ja se on koulun kirjastossa, eikä jonkun random niin kuin pornosivu tai Andrew Tatein lausumana tai jotain tuommoista. Niin. Mun mielestä tämä mies tekee Jumalan työtä sillä, että se yrittää niin kuin tosiaan korjata niitä asioita, jotka on jo juntturalla. Paitsi se dick pic. Mitä vittua? Miksi dick pic? Niin. Come on. Kuka ei halua nähdä niin kenenkään dickpikkejä? Tai ehkä joku haluaa, mutta me ei olla myöskään luettu sitä kirjaa, että mikä se on, mitä se sanoo tästä aiheesta. Niin tämä on musta niin kuin vähän vaikeaa lähteä tähän. Niin ei mennä Räsänen Tynkkynen junaa ja ruveta dissaa ennen kuin otetaan selvää. Mutta silti mä oon silleen, että miksi dickpic. Mutta niin. Mä ymmärrän, mitä sä tarkoitat, ja mä oon samaa mieltä siinä, että meidän täytyy nähdä se kirja, meidän täytyy nähdä, mitä hän sanoo tästä aiheesta, ja miten se on tuotu siinä esille, että se on kyllä just näin. Ja nimenomaan niin toi on mulle tosi tuttuu toi Räsänen tyyppinen suhtautuminen niin kuin asioihin ja elämään, että esitetään, että niitä asioita ei ole olemassa. Aivan, että ilman tätä kirjaa asiat olisi jotenkin paremmin, kun se on nimenomaan päinvastoin. Sinä puhut just nyt sitä, että nämä asiat on joka tapauksessa. Just näin. Nuorilla on accessi pornoon, lapsilla jopa, ikävä kyllä on accessi sinne pornoon. Kaikilla on. Ne katsoo sen anyway, että nyt jos meillä on niinku kirja, missä ne asiat on esitetty sille jossain määrin edes terveellä tavalla, niin se on niinku parempi. Niin mun mielestä toi hito hyvä perustelu sille, miksi tämä kirja on niinku ok, paitsi dick pic. Mutta joo, siis mä inhoon ihan niinku nousee karvat pystyy siitä kaksinaamaisuudesta, että niin kuin esitetään, että maailma on tietynlainen ja on vain olemassa, tiedätkö, perhosia ja kivoja juttuja. Tuolla kirmataan ja sitten mennään kotiin, laitetaan ovet kiinni, verhot eteen, ja sitten ollaan silleen, että nyt saa dokata, nyt saa hakata, nyt saa nussia perseeseen väkisin. Että niinku, ei. Niin et puhutaan asioista niin kuin ne on nyt kuitenkin esillä ja niin kuin oikealla nimillä. Niin siinä mielessä mä oon tänään kääntänytkin mun mielipiteen tästä kirjasta, paitsi dick pic. Yes. Yes. Minkälaista seksuaalivalistusta sun lapset on saanut koulussa? Onko ne kertonut?
No siis pienemmät on 2 ja 4, et ei mitään. Ai niin joo. Teini on, hän on käynyt Barcelonassa kouluun viimeiset 3 vuotta. Joo. 2,5 tai jotain. Niin, naureskellen on tullut sieltä 6. luokan, mikä on Suomessa ehkä 5. luokka, niin sieltä seksivalistusjutusta niin kuin kotiin ja silleen, että äiti, että tää on ihan vitsi, että niin et noi teki itsestään vaan niin pellen. Oikeesti? Joo, sit mä olisin, no mitä siellä oli? Sitten oli no, että niin et sillä oli just niin kuin tyyli joku banaani, mihin me laitettiin kortsuun silleen, ja sitten se oli niin ollut tosi, että mä en oikein muista niin tarkkaan, että mikä siinä oli sit ollut se niin kuin juttu, mikä oli niin hänen mielestä hauska. Mutta siinä oli joku semmoinen, että mä oon tiennyt nämä asiat jo 5 vuotta sitten. Just, aivan. Sen tyyppinen homma. Mutta meillä onkin puhuttu tosi avoimesti niin kuin asioista aina, ja meillä on aika ronski huumori kotona, että mun pojallakin, hän on 14, niin on aika silleen, niin kuin ronski huumori, ja saatetaan just heittää niin kuin semmosia vitsejä, että me ollaan niin kuin jouduttukin opettaa, että hei, nämä on muuten sit by the way sellaisia juttuja, mitä voi himas heittää, ja kaikkien mielestä se on hauskaa, mutta älä missään nimessä sano näitä muualla, ellei saa ihan varmaa, että sun kaveri omaa samanlaisen huumorintajun. Just. Mutta myös huumorin kautta me ollaan paljon tuotu sitä seksuaalivalistusta niin kuin hänelle, että silleen, että come on, että ei ne asiat nyt on niin vakavia, mutta aina kuitenkin kunnioita toista ja itseäsi. Mutta mä muistan niin spesifisti, että mikä se nyt oli, mikä siinä oli hauskaa, mutta se teema oli kuitenkin siellä, että nämä on jo kuultu niin miljoona kertaa. Siinä oli tosi paljon sitä niin kuin monimuotoisuutta siinä seksuaalivalistuksessa, että siinä oli sitä niin kuin kulttuurisensitiivisyyttä ja sukupuolen niin kuin moninaisuutta. Aivan mahtava homma. Mä olin tulossa tuohon seuraavaksi. Siitä ei ollut mitään silloin, kun mä kävin koulua, paitsi että ja sit on homoja. Niin kuin tyyppinen. Piste. Mä itse huomasin tykkääväni tytöistä joskus 12-vuotiaana, ja sitten mä olin kuullut sanan lesbo, mutta mä en osannut yhdistää sitä, että mä voisin olla sitä, mitä nuo rekkaa ajavat keski-ikäiset, lyhyttukkaiset naiset ovat. Hieno mielikuva. Kunnon batch. Kyllä mä vähän tykkään. Joo. Ja jännä juttu kanssa silloin jotenkin niin kuin naisia, joita ei kiinnostanut miehet tai seksi, niin usein haukuttiin lesboiksi. Aivan. Niin sit mä kanssa ajattelin, että en mä oo sitäkään. Et sä halua olla semmonen, niitä en mä oo se semmonen. Että mä en oo niinku sosiopaatti, jolla ei oo kavereita ja ketä ei kiinnosta miehet. Joo, se on ollut silloin. Mutta tosiaan, siis moninaisuutta ei ollut minkäänlaista, paitsi että on homoja, ja sitten homoista ei sanottu tai siis niinku homoseksistä ei sanottu yhtikäs mitään, mutta rupesi olemaan jossain semmoisia niinku kaikuja semmosesta, niinku, että antaa kaikkien kukkien kukkia, ja niinku, että pitää hyväksyä, ja sitten lähipiirissä olleet homomiehet, niin niillä oli kaikilla vanhempien kanssa ollut, tai homopojilla oli ollut se sama kaava, että ensin vanhemmat on shokissa, sitten ne on surullisia ja lopuksi ne hyväksyy, ja sitten tämän pojan odotetaan performoivan niin kuin kiitollisuutta siitä. Joo. Naisista ei puhuttu sanaakaan. Aivan. Lesbot on jäänyt kyllä sit vähän niin kuin homojen varjoon tässä hommassa. Joo, ja hirveän monessa muussakin. Jännä, miten naiset jää miesten varjoon. Siis jännä muuten. Tää on ihan uusi teema. Onko me tämmöisestä puhuttu ollenkaan? Voiko olla, että naisille ei ole niinku mitään väliä? Toi tuli kyllä vähän puskista. Eikö? Joo, en mäkään niinku kuullut, nyt kun rupeaa tässä ihan vallan miettimään, niin en ole kyllä yhtään muista kuulleeni niin näitä lesbojen ulostulotarinoita niin vanhemmille tai ylipäätään. Niinpä. Että ne on ollut niitä homojen ulostuloja. Joo. Ja ihan kauhean kivulia tai vaikeita tosi moni niistä. Joo, siis ja mä en vähättele sitä. Joo, en vähättele sitä ollenkaan. Et se vaikuttaa siltä, että se on ollut vaikeampaa, mutta ne tekee siitä kanssa isomman numeron. Niin. Että terveisiä kaikille. Terkut kaikille ystäville. Kavereille, just näin. Mutta siis takaisin seksuaalivalistukseen, niin musta on ihana nähdä, että nykyään otetaan hirveän paljon moninaisempi lähestymistapa tähän. Myöskin sen takia, että
ja tästä on puhuttu aikaisemminkin tässä podissa, mutta kun on niin monia muitakin mahdollisuuksia kuin yhdyntä, ja yhdyntää voisi karttaa sen takia, että kun se on ainoa seksuaalisuuden tapa, mikä johtaa raskauteen, Kyllä. niin että todellakin annetaan ihmisten tietää niistä muista mahdollisuuksista, Kyllä. jotka eivät ole yhtä, mä näen sen vaarallisia, niin yhtä vaarallisia. No on se vaarallinen. Niin, aivan. Joo, raskaus on helvetin iso asia. Pahimmillaan hengenvaarallinen. Ding ding. Ding, ding. Niin, kyllä joo. Joo. Mutta tuo monimuotoisuus on kyllä niinku aika laaja käsite, että niinku myöskin se pitää sisällään tätä kulttuurisensitiivisyyttä. Joo. Ja mitä se termi tarkoittaa, niin mun käsittääkseni sitä, että nyt esimerkiksi muistaakseni suomalaisista peruskouluikäisistä 20% on maahanmuuttajia tai muita niin kuin ulkomaalaistaustaisia, niin asioista tulisi puhua yleisen käsityksen mukaan sillä tavalla kouluissa, että se ei pelästytä niin kuin sitä jengiä, ketkä on maahanmuuttotaustaisia, tai myöskin niin, että ne pystyy myös samaistumaan siihen, ja sitten niin, että ne ei niin kuin loukkaannu siitä. Ja toi loukkaannut puoli on mun mielestä vähän semmoinen, että se vaatii pikkusen pureskelua, koska musta tuntuu, että me ollaan niin kuin tosi paljon Skandinaaviassa varsinkin varottu sitä, että ettei me loukata maahanmuuttotaustaisia henkilöitä, ja löydetään itsemme silloin tällöin tietyissä asioissa niin kuin paikoista, missä meitä niin kuin perseraiskataan. Vaikka Ruotsissa on ihan niin kuin semmoista, että siellä on alueita, mihin poliisi ei edes mene enää. Niin, joo, aivan, joo, ymmärrän. Joo, niin, ja myöskin toi, sama niin kuin, teema että voi toistua myös tässä. Joo, mutta just mä en tiedä yhtään, mitä tämä Suomen tämänhetkinen seksuaalivalistus pitää sisällään ja mitä tarkoitetaan käytännössä ja nimenomaan siellä paikan päällä tällä kulttuurisensitiivisyydellä, ja että katsotaan, että ei loukata. Koska myöskin niin kuin siinä samalla, kun yritetään olla loukkaamatta maahanmuuttajia, niin minä haluaisin kanssa olla niin kuin, että minua ei loukata. Niin. Koska homoja loukataan hirveän paljon enemmän kuin maahanmuuttajia seksuaaliasioissa. Se on pointti, just näin, joo. Että aivan joka paikassa. Ja siis esim. Se, että homoilla ei ole ollut oikeutta mennä naimisiin kuin vasta 8 vuotta. Just. Aika loukkaavaa. Maahanmuuttajat on aina saanut mennä naimisiin. Niin. Ja niin poispäin, ja niin poispäin, ja niin poispäin. Että en pistä tässä nyt niinku homot versus maahanmuuttajat, kumpia sorretaan enemmän. Siinä on mitään järkeä. Ei mitään järkeä. Mutta just toi, että homoja on olemassa, maahanmuuttajia on olemassa, ei loukata ketään. Ja sitten myöskin Mutta tiedätkö, mä meinaan sitä, että me ei mennä sinne niinku etupeppu-osastolle. Että me ei voida enää sanoa pillu tai vagina tai emätin, vaan että meidän pitää sanoa joku etupeppu, koska joku loukkaantuu siitä, että mun pillu on pillu. Niin just. Aamen. Joo. Mutta tosiaan kummikaan meistä ei tiedä, mikä se kontsa on, mitä siellä, mitä siellä jaetaan. Täytyy ehkä kysellä muuten aiheesta. Hei, käytetäänkö siellä sanaa etupeppu, koska mä vähän luulen, että ei. No, hope so. Täytyy ehkä konsultoida niinku ystäväopettajia ja kysyä heiltä, että mikä tämä on tämä uusi niinku linjaus, että miten heille on niinku linjattu sitä, että miten puhutaan esimerkiksi niinku genitaalialueista tai mitä se käytännössä tarkoittaa se kulttuurisensitiivisyys. Joo. Pitää tsekata tää, ja itse asiassa olisi ehkä voinut tsekata tän ennen tätä jaksoa. Me ei jaksanut tsekkailla sen kummemmin. Aivan. Mutta me voidaan kyllä ensi kaudelle. Aina voi voittaa. Siis tää on tosi kiinnostava aihe, että voitaisiin ottaa siitä semmoinen, niin kuin me nytkin tehtiin, että edelliseltä kaudelta jäi sitten muutama kysymys. Joo. Tässä on sitten ja mä voisin kanssa kuvitella, että yksi asia, mikä vie seksuaalivalistusta eteenpäin isoin harppauksin, on se, että nyt me ollaan siinä iässä, että me tehdään nämä seksuaalivalistusmateriaalit ja opetussuunnitelmat. Joo, niin. Ja meillä on kokemusta siitä seksuaalivalistuksesta, mitä me ollaan saatu kouluissa. Emme ole siihen tyytyväisiä, joten tehdään asiat toisin. Just näin. Et mulla on ihan hyvä, niin kun, I'm in good faith siitä, että se on laadukasta Suomessa tällä hetkellä. Mä uskon, että Barcelonassa tai tuolla Kataluniassa on myös niin kuin laadukasta. Joo. Tuntuu siltä, vaikka poikani naureskelikin. Niin, se on aika sivistynyt paikka, ja mä oon ollut tosi tyytyväinen siihen niin kuin koulujärjestelmään siellä, ja ne on mun mielestä aika fiksuja. Joo. Niin uskon, että siellä on kyllä ihan silleen
niin kuin nykypäivästä ja modernia ja on niin kuin sensitiivistä silleen terveellä tavalla. Ja silleen, että tiedän, niin kuin ymmärrän sen, että me ollaan perheenä sillä tavalla poikkeus, että me puhutaan asioista avoimesti. Mä oon aina puhunut siitä lähtien, kun lapsi on ollut niin kuin, puhunut asioista sillä niin kuin tosi avoimesti ja heittänyt niin kuin tyhmiä vitsejä. Että niin mä uskon, että toi seksuaalivalistus, mitä siellä on nyt, niin on monelle perheelle, monelle nuorelle ja lapselle, niin ihan nyt sitä parasta, mitä tässä ajassa voi saada. Mahtavaa kuulla. Joo. Ja sitten mä mietin vielä moninaisuutta. Mä muistan, kun mä oon nähnyt sun poikas, minkäköhän ikäinen se on ollut silloin, leikitään 11. Ja se on tainnut silloin käydä Suomessa kouluun. Ja musta se oli niin huvittavaa, miten se oli 10, joo. 10. Joo. Niin miten se sanoi, että sillä on yksi kaveri, joka on panseksuaali. Mä en edes muista tätä juttua, mikä homma. Asuitte tää sun Porvoossa? Siellä sun muksulla on ollut panseksuaalikaveri, mutta että hänellä on ollut niinku ymmärrystä siitä, että mitä se on jo siinä iässä. Joo. Ja sitten viimeksi kun mä olin Oodissa, niin törmäsin just suunnilleen samaikäisiin muksuihin, joilla oli kanssa sateenkaarilippu mukana. Se on musta tosi söpöä. Jotkut vois kutsua sitä niinku pinkwashing, että nyt kaikki haluaa siihen messiin, koska se on niinku tällä hetkellä tosi in, että meillä on niinku Pride-kuukaus, ja sitten on Prideit ja Pride-viikko, ja Pride sitä, Pride tätä, ja lippua liehuu vähän siellä sun tällä, mutta musta se on kiva, että se on näkyvää. Joo. Ja sitten mä muistan viime vuoden Prideilta, eli 2024, jolloin oli hyvät kelit, että miten Kaivopuistossa Pride-kulkueen jälkeen niin puistojuhlassa, niin siellä oli lasten alue ja taisi olla, niin kuin, en mä tiedä oliko se niin kuin lasten kaitsemista, mutta niin kuin lasten alue. Niin mä olin sillä, että hell yes, että kun heille jää semmoiset muistot siitä, että miten ne on ollut 5, 6, 7-vuotiaana Prideilla ja siellä on ollut tosi kivaa ja siellä on ollut muita lapsia, niin totta kai ne kasvaa niin kuin tykkäämään homoista. Kun taas jos ne olisi jossain niin kuin persuja, en mä tiedä minkälaisia persujen puistojuhlessa, niin että että oliko siellä lapsille toimintaa ja oliko siellä drageja, jotka teki niille ilmapallokoiria ja niin poispäin. Että markkinoidaan homot paremmin lapsille, niin sitten ne kohtelee meitä hyvin, kun me ollaan vanhainkodissa. Haastava, ihan superhaastava aihe. Koska sitten samaan aikaan mähän on ollut siis viimeiset 10 vuotta sillä, että mä vien mun lapsia Prideille. Oikeesti? Joo. Miksi? Oli joku semmoinen tapahtuma, ja siis tästä on oikeasti varmaan se 10 vuotta, että joku idiootti heitteli siellä jotain niinku tyyliin ehkä jotain joku kaasuasia, ehkä pepper spray tai jotain tämmöisiä, ja sitten siellä niinku vähän vahingoittu, joku pieni lapsikin saattoi vahingoittua, ja siis silleen, että sinne tuli näitä tämmöisiä, ketkä oli eri mieltä. Aivan, joo. Ei, mutta siis, että sulla ei ole niinku ideologisesti mitään Pridea vastaan. Ei. No ei vitus oo. Siksi mä yllätyin, niinku, että kun sä olit sillä, että minä en vie lapsia Prideille. Mutta siis niinku, sä et vie niitä massatapahtumiin sen takia, että siellä voi käydä jotain. No Prideille, koska se on niin virittynyt se tunnelma, että siellä yhtäkkiä saattaa tulla joku persu niinku pippurispreijaa, mutta myös täytyy sanoa, että kun mä seuraan jonnin verran, niin kuin, mitä Jenkeissä tapahtuu niin kuin homoyhteisössä ja Pride-kulkueissa ja Pride-tapahtumissa ja niin kuin tämmöisissä, just niin kuin tosi paljon drag-hommaa. Se on aina sitä niin kuin homomies tai joku mies tai jotain sinne päin, kukaan dragi. Ja sitten se on niin kuin aivan oikeasti kieroutuneen näköistä ne jotkut videot, mitä ne vanhemmat kuvaa tai jotkut kuvaa siellä, että ne niinku jengit pyörii siinä lasten naama edessä alasti. Aivan, niin mun mielestä toi on ihan ok. Pride-tapahtuma hirveän monella tavalla on hyvin seksuaalisoitu myöskin, mutta se on jännä, että kun siinä on niin monta eri fasettia, että siellä on ne hyperseksuaalisoidut homomiehet, nahka-asuineen ja älä tuu mun lapsen eteen, sun munaskaa pyörii oikeesti niin kuin mutta joo, mutta sillä lailla voi miettiä, että se on kuitenkin saanut alkunsa siitä, että homoyhteisö on saanut näkyvyyttä. Kyllä. Niin, että sitä ei tarvitse niin kuin kosherata lapsiystävälliseksi.
Mutta musta se on kiva, että siellä on kuitenkin niinku niitä elementtejä nykyään. Mun mielestäkin se on kiva, ja mä oon käynyt aikaisemmin. Joo. Ja musta se on ihanaa, että ja siis herra jumala, puolet mun ystävistä on homoja tai lesboja. Niin että niinku, kyllähän ne nyt kasvaa siihen, että ne on ihan samanlaisia. Tai siis silleen, että se ei ole mikään juttu, se ei ole asia. Et mä en tarvista pridea niinku itse henkilökohtaisesti siihen, että mun lapset oppii siihen, että ihan sama. Joo. Ja ketään ei oikeasti kiinnosta sitä niinku hirveästi se, että kuka on homo tai lesbo. Että me ollaan kaikki jotain, ja nyt jutellaan niinku aiheista. Joo. Että mä en niinku itse sillain omien lasteni kohdalla tarvista pridea siihen seksuaalikasvatukseen, mutta olisi kiva, että se olisi semmoinen ympäristö, mihin muut, kenelle ei ehkä ole tämmöistä kaveripiiriä ja perhepiiriä, niin voisi turvallisesti viedä lapsensa oppimaan niinku moninaisuudesta. Ja nyt tuntuu, että se ei välttämättä ole turvallinen ympäristö. Just. Ja toi muistutti myös siitä, että mun ymmärtääkseni tällä hetkellä konservatismi on nousussa nuorten parissa, että kaikki nämä niin kuin unelmakuvat, mitkä meillä on siitä, että nuoret on hirveän paljon suvaitsevaisempia ja sukupuolen moninaisuus otetaan nykyään itsestäänselvyytenä ja niin poispäin, niin tämä ei kuulemma pidäkään paikkaansa oikein, tai ei just nyt tai enää, vaan että niin kuin homosanaa käytetään solvauksena koulussa enemmän ja enemmän, ja konservatismi nousee, ja no, siitä me ollaan puhuttu jo, että miten naisvihamielisyys nousee tällä hetkellä semmoisena niin kuin backlash-kulttuurina, mutta hommat ei ole ihan hyvin just nyt. Niin. Tuntuu, että tässäkin on tämmöistä niinku inhottavaa vastakkainasettelua niinku kaikessa näköjään, että on niinku suuri yhteisö, joka on just niinku kaikkea tätä sateenkaarikansaa, ja niin kuin nyt on heidän, teidän, meidän aika niin kuin olla näkyviä ja osallisena yhteiskunnassa ihan samalla tavalla kuin hetskutkin. Ja sitten on noussut joku marginaaliryhmä, joka kasvaa ja kasvaa, ketkä jostain kumman syystä on kaikkea tätä vastaan. Että niinku, et miksi pitää aina sen mennäkin tuohon, että on tätä vastakkainasettelua. Niin. Ja onko se vastakkainasettelu myöskin semmoinen niin kuin ei median kehittämä, mutta heidän niin kuin lietsoma heittää asia. Heittää bensaa liekkeihin niin paljon kuin kykenee, totta kai. Klikit. Joo. Mutta sen mä ymmärrän kyllä, että niinku, mikäköhän se on suomeksi, niinku, no aaltoliikettä, backlash-kulttuuria, sitä, että pendeli menee niinku aina yhdestä ääripäästä toiseen, niin sitä nyt on ollut kautta maailman historian, että se ei sikäli niinku yllätä, mutta on se vähän inhottavaa. Ja semmoinen, toi musta tosi jännä, että miten niinku homojen ihmisarvoa ja yhteiskunnallista osallistumista, niin kuin, että sitä saa kyseenalaistaa. Se on, anteeksi, niin kuin, et sä voi kyseenalaistaa. Et sä voi, niin, nimenomaan. Niin toisten aikuisten Kyllä. oikeuksia toimia samalla tavalla kuin sinä toimit. Sen takia, että heidän niin kuin, yksityinen seksielämä toimii toisin kuin sinulla. Niin mun mielestä outo konsepti. Ihan todella niin kuin konsepti, mikä on ihan päin persettä. Joo. Ihmisarvo on kyllä sama kaikilla. Homot ja päin persettä. Aivan. Ollaanpa menokkelia. Mitäs me haluttaisiin vielä sanoa aiheesta sex ed, eli seksuaalikasvatus? Seksuaalikasvatus. Mitä sä toivoisit sen tulevaisuudelle? Mä toivoisin, että perheet ja muut koulun ulkopuoliset yhteisöt ottais enemmän vastuuta. Että kaikkea ei sysättäisi niinku koulun vastuulle. Ja koulu tekee mitä tekee, mutta niinku me silleen, tiedätkö, vanhempina, niinku ystäväpiireinä, tälleen, niinku mullakin on suurin osa mun ystävistä on semmosia, kelle ei ole lapsia, ja mä koen, että he on niinku osa tätä meidän perheyhteisöä. Niin että niinku koettaisiin, että hei, tai niinku nähtäisi se, että tämä on meidän käsissä, koska lopulta me ollaan se jengi, ketkä niinku ns. Kasvattaa näitä lapsia ja nuoria. Että me otettaisiin enemmän vastuuta. Just se, että it nähtäisi takes a village. Rooli. Joo, kun nähtäisi se, että miten merkityksellistä se on. Joo. Miten me puhutaan asioista, miten me suhtaudutaan toisiimme ja miten me kohdellaan toisiamme. Just, joo. Ja mitä mä toivoisin, olisi... Tästä me puhuttiin toisessa jaksossa, että tytöille puhuttaisiin heidän kehollisuudestaan semmoisella tavalla, että he vois
heidät voisi niinku voimaannuttaa vaatimaan parempaa kehollista kohtelua. Kyllä. Ja että tyttöjä informoitaisiin aivan alusta asti siitä, että heidän kehollisuutensa on tosi kompleksi, että menkat tulee tosi varhain, sitten on hiivatulehdusta, virtsatietulehdusta, niin. Kaikkea tollaista, niinku, mitkä on tosi niin. Jokapäiväisiä asioita ja niitä ei vaan oteta huomioon. Että lähdetään niinku pois siitä kummallisesta yhdyntäkeskeisyydestä ja ei, että niinku sukupuolitaudeilla peloteltaisiin, niistä pitää ehdottomasti myöskin informoida ihmisiä, Joo. mutta kun nämä ei ole niin normaaleja skenaarioita, varsinkin kun nykyään sukupuoliyhteys tapahtuu myöhemmin kuin aikaisemmin, nämä kaikki asiat on ruvennut harvenemaan ja myöhäistymään. Että ihmiset tosiaan harkitsee näitä asioita tosi vahvasti ennen kuin ne lähtee siihen ralliin. Että se tuntuu olevan niinku kunnossa. Ihmiset tekee siellä itselleen sopivampia päätöksiä kuin ehkä me tehtiin samassa iässä. Mutta et annetaan niille niinku sitä tietoa, mitä ne tarvii sit niinku muilla elämänaloilla. Jep. Nimenomaan, ja tästä taas päästään siihen samaan teemaan, mikä mä huomaan toistavani melkein joka jaksossa, että tytöt ja naiset, niin kuin nyt suuri liike siihen suuntaan, että päästään irti siitä miellyttämisen tarpeesta, että uskalletaan ja ymmärretään, että se on niin kuin hieno asia, kun sä osaat sanoa ei, ja sä osaat sanoa sen, että tämä ei tunnu hyvältä, tai just, että mulla on tylsääkin ihan riittävä. Joo. Ja just, että, niin kuin, että mä halua tätä. Joo. Niin kuin siihen suuntaan nyt vaan, että ruvetaan miellyttää ketään. Kukaan meitäkään miellytä. Nimenomaan! Damn! No jotkut miellyttää. Jotkut miellyttää. Vois miellyttää useamminkin. Niin. Vois kyllä miellyttää vähän useamminkin. Ei ole muuten dissipartneriani kohtaan. Ei miellyttää hyvin usein. Ja hyvin miellyttävällä tavalla vielä. Mutta sillä niin yleismaailmallisesti, niin olisipa ihana, että joku tulisi niin kuin nuoleskelemaan sillain, siis ei konkreettisesti, mutta sillain, niin kuin, että kerran kokisi sen, että joku muu on niin kuin, kokee joutuvansa miellyttää mua. Niin, että tuntee sen vastuun siitä, että mun täytyy kannatella tätä ihmistä, että tällä on hyvä olla koko ajan. Että onhan sul kaikki nyt varmasti hyvin, että niinku, onko mä nyt tarpeeksi kieli pitkällä tässä näin, että sulla on kivaa. Toi olisi aivan ihana kokea niin kuin työympäristössä esimerkiksi. Niinpä. Oli muuten ollut Kreikassa semmoinen kokeilu, missä niillä oli ollut niin kuin seksuaalivalistusta pitämässä robotti. Ootko kuullut Jännää, siitä? En, mutta voisin kuvitella, että hyvin toimiva, koska se on kuitenkin niin latautunut tilanne. Joo. Niin sitten siinä, kun ne ihmiset, jotka ottaa vastaan seksuaalivalistusta, niin heillä on jo epämukava olo, mutta sitten niiden epämukava olo tulee vielä pahemmaksi siitä, että sillä ihmisellä, joka antaa seksuaalivalistusta, on epämukava olo. Niin tällä tavalla sen saa niinku pois sen epämukavuuden sillä, että otetaan vaan se henkilö pois. Henkilö pois, robotti kehii. Joo, siitä oli tullut ihan hyvät tulokset. Kyllä ne niin kuin nuoret ja lapset oli kokenut, että se oli niin kuin kiva, että siinä pystyi olemaan enemmän avoin. Ja sitten niillä oli ollut vielä semmoinen sessio, missä ne oli ollut niin kuin kahdestaan sen robotin kanssa. Mä mietin just sitä, joo. Että oli se, että sitten sai sanoa niitä niin kuin, niiden semmoisia just, mitkä mietityttää. Ja moni niin kuin sanoi sitä, että oli kiva, että pystyi puhumaan paljon avoimemmin, eikä tarvinnut niin kuin hävetä mitään ja miettiä sitä, että kelle toi kertoo sen, tai mitä se siitä tuntee tai ajattelee. Niin kuin, mä oon taas silleen, että jes, robotit, let's go. Mutta sit oli ollut myös osa lapsista sillai, tai nuorista, että pelotti robotti. Just. Että se oli niinku tyssännyt siihen. Et saa nähdä, tuleeko tosta sit trendi, että alkaako toi yleistyä. Ilmeisen kallista puuhaahan se on niinku rakennella robotteja. Niin, mutta sitten niinku jonkun ihmisen niinku vuoden palkka. Sä rakennat sen robotin kerran, ja sitten näillä mennään. Laittaa sen kaikki eri kouluihin. Nimenomaan, mutta siis tämähän on se niinku tämänhetkinen niinku maailmallinen ongelma, että tekoälyn rakentaminen ja tuottaminen on ollut hirveän kallista, mutta nythän se niinku hurruttaa menemään oikeastaan niinku aika lailla ilmatteeksi, ihan se ei maksa veroja. Kun ihmisiä korvataan tekoälyllä, niin meidän koko niinku, taloussysteemi menee uusiksi tämän takia, että tosiaan noi ei maksa veroja. Mutta jos tullaan vielä takaisin, ennen kuin mennään talouspolitiikan syövereihin tekoälyaikaan. Jos mennään. Ei mennä. Ei välttämättä. Voi olla, että siinä vaiheessa tulee
niin vahva lonkeron jano, että kumpikaan ei pärjää sitä. Niin tuli mieleen tuosta, että ne ihmiset, jotka antaa seksuaalivalistusta, että kuinka tärkeää on se, että they don't make it awkward. Ei sen takia, että... Mitä mä nyt selittäisin tämän? Mä oon tosi kyllästynyt siihen, että jotkut ihmiset saa ottaa tilaa sillä, että he kokevat asiat epämiellyttävinä tai vaivaannuttavina. Ja sitten mun täytyy tavallaan niin kuin taputella heitä semmoiseen kuntoon, että he niin kuin kykenee selviämään siitä tilanteesta. Niin se, että me laitetaan lapsia niin kuin semmoiseen tilanteeseen, missä heitä opettava henkilö on vaivaantunut sen takia, että se on hänelle niin kuin vaivaannuttava aihe, niin tekee niin paljon hallaa sille tilanteelle ja sille aiheelle itselleen, että se ei ole oikein. Ja sitten kun tytöillä just tämä ikuinen, että saa ottaa tilaa, että meidän pitää opettaa poikia siihen, että antaa tilaa tytöille, ja tytöille pitää opettaa ottamaan tilaa vastaan ja ottamaan tilaa, niin mun mielestä tämäkin on semmoista tilan ottamista, että hei, sä opetat tätä huonosti ja väärin, ja nyt koska sä oot niin paskat housussa, niin tästä hommasta ei tule mitään. Että minä vaadin parempaa. Haluan parempaa valistusta. Joo. On siinä kyllä toinkin pointti niin kuin ihan validi. Joo. Ehkä niin kuin kuitenkin itse menisi se edellä, että jos vaan se robotti tuo yhdelle skidille sen fiiliksen, että sen on helpompi avautua ja sanoa ääneen niitä juttuja, niin se on niinku voitto. Sitten mennään robolla. Ainakaan ne ei valita. Niin. Eikä ne ole vaivaantuneita. Niin. Ehkä tämä on seksuaalivalistuksen tulevaisuus. Who knows? Ehkä tai joka ikisen valistuksen tai ihmissuhteen tulevaisuus. Ei tarvitse ottaa huomioon sitä, että toinen on vaivaantunut. Jep, niin toisen tunteita. Nyt me ollaan taas päästy takaisin tähän suostumus-ongelmaan. Me palataan suostumukseen ja miellyttämiseen aina ja ikuisesti. Mutta mitä mä sanoin jossain toisessakin jaksossa oli just se, että mä en usko siihen, että me ihmiset lopulta niin kuin massana ruvetaan innostumaan noista roboteista sillä, että me kaivataan ihokosketusta ja empatiaa, lämpöä. Me kaivataan toisen ihmisen energiaa ja fiilistä siitä, että on niin kuin hengittävä henkilö, kenellä on sydän, joka pomppii tuolla. Ja sille, että en ole huolissani roboteista. Toimii just terapia- ja valistustarkoitukseen joillekin tyypeille paremmin, mutta just muuten niin en mä ole huolissani. Kaikki on hyvin. Kaikki on ihan vitun jees. Tähän on ehkä, olisiko tähän niin kuin hyvä lopettaa, että kaikki on hyvin. Kaikki on hyvin, joo. Lopetetaan tähän. Kerrankin niin kuin johonkin hyvään. Johonkin positiiviseen, toiveikkaiseen, eikä vaan siihen, että vittu mitä paskaa kaikki on. Jäkä. Hei, kiitos kun kuuntelitte. Muistakaa laittaa 5 tähteä ja kommentteja. Naisilnin väliin. Naisilnin väliin.